Kuunteluharjoitus. Kotityöt. Sinulla on edessäsi paperi, jossa on 13 kuvaa. Kuuntele lause ja kirjoita oikea numero oikean kuvan kohdalle. Lause 1. Vien roskat roskapönttöön. Vien roskat roskapönttöön. Lause 2. Petaan sängyn aina aamulla, että se olisi siisti. Petaan sängyn aina aamulla, että se olisi siisti. Lause 3. Imuroin lattian monta kertaa viikossa, koska meillä on koira. Imuroin lattian monta kertaa viikossa, koska meillä on koira. Lause 4. Pyyhin joskus pölyt pienistä tauluista ja esineistä. Pyyhin joskus pölyt pienistä tauluista ja esineistä. Lause 5. Käyn kaupassa ja ostan maitoa ja leipää. Käyn kaupassa ja ostan maitoa ja leipää. Lause 6. Pesen pyykit pyykkikoneessa. Pesen pyykit pyykkikoneessa. Lause 7. Silitän joskus lakanat. Silitän joskus lakanat. Lause 8. Vaihdan lampun, kun se on rikki. Vaihdan lampun, kun se on rikki. Lause 9. Teen salaattia ja leikkaan paprikaa. Teen salaattia ja leikkaan paprikaa. Lause 10. Paistan vihanneksia paistinpannulla. Paistan vihanneksia paistinpannulla. Lause 11. Kaadan vettä kahvinkeittimeen ja keitän kahvia. Kaadan vettä kahvinkeittimeen ja keitän kahvia. Lause 12. Ennen ruokaa katan pöydän. Ennen ruokaa katan pöydän. Lause 13. Ruoan jälkeen tiskaan astiat. Ruoan jälkeen tiskaan astiat.